pannaan niskaan päin, käännetään ruhonsuutta ja tämän vuoksi pitää olla kapea pilveitsi. Käsi pois puukon tieltä ja Ville. Ja nyt sitten kun lähdetään käsittelemään, niin tämähän on limainen ja märkä tää kala, niin voi käydä niin, että kun keittiössä tehdään hommaa, niin kuinka ollakaan se löytyykin olohuoneen sohvana. Yksi kaveri sanoi, että hän hakee 5-tuumaisen autotallista, mutta noin rouvan kanssa tuli sittenkin vähän juttua. Kovin monta reikää siihen vetää. No mä sanon aina, kun reissussa kuljetaan, että hetekkakin olisi hyvä tällä reissupaalla, mutta vaikea kuljettaa. Niin mä oon yrittänyt ratkaista tämän ongelman, että se pysyy siellä keittiön puolella omalla tavallaan. Ja kun täältä otettiin file, niin tänne jää aivan selvä pykälä. Ja keittiössä, kun te kotona teette näitä hommia, niin te teette tietenkin niin, että sanomalehti ja keittiön pöydälle ja jonkunlainen leikkuulauta siinä. Ja siinä ruvetaan hommaan. Kun hommat on hoidettu, niin sitten lehdet karataan pois ja poltetaan tai laitetaan kompostoon. Niin täällä tämä pykälä laitetaan siellä kotonakin vankun reunan taakse. Ei tarvitse 5-tuumasta hakkua. Olen nähnyt akkupuristimia ja kenkäpukkia ja kaikenlaista sorttia sinänsä, niin näin se käy. Ja saavutetaan vielä toisenlainen etu sinänsä, että jos se tässä suoraan lankua menee painaa täältä, niin se taittuu toi niska niin, että kuuluu niks-naks. Sitten ei ole taas mistä pidetään kiinni. Niin sekin varjeltuu, koska selkäranka on nyt suora. Ei tarvitse mitään. Ja tästä lähdetään ottaa toista puolta. Työnnetään puukon niska, käännetään ruhonsuutta, käsi pois puukon tieltä ja viilleetään. Ja jos teille enemmän jää kotona sinne lihaa, niin älkää nyt murehtia ollenkaan. Näitähän ei heitä. Näistä tehdään se kalakeitto, eikä vaan meillä. Tai sitten halssarataan vaan, tai grillissä, ja sitten syödään niinku huulihakkua soitetaan. Ja tästä nyt kun me laitetaan tää loimuloheen, niin koneistetaan sitä jonkun verran. Laitetaan selkäevä pois, oikein hyvää keittovärkkiä. Sitten vatsaevä. Sitä mä en oikein mielellään kerrokaan, mitä mä sille teen. Tai muuten se niistä. Ja tästä mistä on lähtenyt peräsuoni otetaan fiksaten pois, ettei saada mälliä suuhun. Ja taas painetaan piikillä kiinni. Ja tässä ei ole mitään taikaa, kun tää puukon terä taipuu koko matkan. Tasaisesti, ei kärjestä, ei juuresta vaan. Niin kuin nämä kylkiluodot menee. Painetaan kiinni ja puukko pannaan kylkiluiden alle. Ja nämä muut kylkiluut ohjaa tätä hommaa. Ja lähdetään liikaa. No, se on siinä. Siis ei jää mitään muuta kuin väliin lihaa. Ei mitään muuta. Ja jos mä laittaisin nyt tähän graaviin, niin ilman muuta mä otan pois tämän rasvasen osan ja noitten perkeitten kanssa keitän, koska tämä rasva se on, joka härkiytyy ensin. Ja toinen puoli käänteisesti. Taas vatsaivä pois. Tuolta pakoputken kohdalta vähän pois. Ja mä käännän sinne, että te näette paremmin siellä ole. Työnnetään tänne ensimmäisen kylkiluun. Eikä mitään taikaa saa. Ei jää mitään muuta läpi. Pelkkä file on. Ja otetaan toinen